Happy Odotteen vertasi noin 15 eri toimittajan vaihtoehtoa ja loppujen lopuksi me päädyttiin C-Solutor ja Salesforceen, koska C-Solutor oli ainoa, mikä pystyi määrittelemään erittäin selkeän ja hyvän kokonaisuuden ja antamaan sille todella kustannustehokkaan pakettihinnan. Ennen Salesforcea meillä oli sellaisia haasteita, että meillä oli asiakastieto todella monessa paikassa, meidän liidit oli todella monessa paikassa, niitä oli sähköpostissa, Excel-tiedostoissa ja ihmisten päissä ja kaikki tämä tarvitsi saada yhteen paikkaan ja osaksi meidän yrityksen tilausprosessia. C-Solutor ja Salesforce on auttanut saamaan kaiken tiedon samaan paikkaan. Nyt liidit on samassa paikassa, me voidaan sinne laittaa tilaukset, me nähdään maksuliikenne, se on käytännössä niin kuin meidän ERP lähestulkoon. Manuaalista työtä on vähentynyt merkittävästi, arviolta jopa noin 90% manuaalista työstä on poistunut ja nyt pystytään enemmän käyttämään aikaa myyntiin. Ja me ollaan oltu tyytyväisiä, yhteistyötä on jatkettu ja tällä hetkellä on käynnissä useampi integraatioprojekti meidän muidenkin järjestelmien välille. Suurin muutos tietojärjestelmämaailmassa ovat pilvipohjaiset ratkaisut ja niiden käyttöönotto. Saadaksesi parhaan hyödyn pilvipohjaisista ratkaisuista tarvitset C-Solutorin kaltaisen ammattitaitoisen, ketterän ja kustannustehokkaan kumppanin.